Joo, pistetään vähän tarinaa maailmalle. Tilasin Medihelin tuossa pari juhannusta sitten, eli siinä keskiyön tiimoilla istuin pyöpäällä kodassa ja kattelin, kun jengi juoksee järve ihan helkutin nopeasti. Joo, mä kuulen sit sieltä huutoa, että ai mä oon verillä siellä, kun on siellä järvessä yksikin muu ja kaikki muutkin siellä rääkyy. No mä kysyn, mikä keissi sillä, että no ei, kun toi kaveri heitti niin helvetin kovat löylyt, että nyt sattuu paljon. No silleen, että okei, nice. Siinä ne noru aikansa siinä järvessä ja sitten kun oli joku puoli tuntia mennyt, mä sanoin, että okei, no nyt mä kyllä soitan ambulanssiin, että ei tästä tule mitään, että ette pääse pois. Tai tämä yksi nainen ja hänet kaverinsa niin jäivät siihen järveen vielä, ei pystynyt lähteä mennä. Mitäkään mä nyt sanoin siinä, että siinä 112 mä näin ring ring luuri soi, että helvetin lämmin sauna ja noilla tai palovammoja, ne on tossa järvessä, että niin kuin verillä. Niin, no se, että okei, nais, me laitetaan tulee. Ja no, se lanssi tuli jossain ajan vartis. Ja ne tuli siihen tsekkaa, ne katsoi tilanteen. Sitten ne, se lanssikuski, se otti, sillä oli mikrofoni. Se puhui siihen mikkiin, että joo, että ei tarvita heli. Mä kysyin, että mikä juttu? Joo, että mä tässä just peruutin ton mediheli, että me laitettiin päivystävä kirurgi Tampereelta Taysista tulemaan. Että se oli tossa 50 minuutin päässä. Mut ei tiedä mitään, että tää oli ihan relevantti keissi, ylitti kynnyksen. Muuten olisi voinut tulla pieni lasku itselle, eikö? No ei siinä mitään, sinne sit fiksaali antoi niitä siteitä ja niitä märkäpyyhkeet sun muuta. Ja no ei sit aamun nää menee vielä erittäin hyvin nukutun yön jälkeen, nää menee. Sanotaan vaikka Hartola-apteekki. Niin, ne menee sinne, niin nää on heti aamuisille, että nyt suoraan Lahteen. Teillä on niinku tilanne, että ei näet millään buranalla paikalla. Joo, ne menee sit sinne Lahteen, niin vakavia toisen asteen palovammoja, lieviä kolmannen asteen. Silleen, että sä oot ihan kipsis koko kesä sen jälkeen. Niin, ja sit vielä paras keissi oikeastaan. Mun mielestä kaikista hauski. Niin mä kerron sit saunasta. Se on 6-4 sauna. 120 pohjalämpö. Ja sit Lauri on silleen kolmelle mitotettu, mutta se oli 5 siellä lauteella. Silleen, että se olisi täppätty ihan täyteen. Niin, kaverilta tulee semmoinen Einstein-visio, että jos mä heitän saavallisen kylmää vettä tuohon kiukaalle, niin tää varmaan viilentyy, tai jotain tällaista. Vittu, sit tulee boileri sit saunasta. Ne jengi pääsi ulos sieltä, näin. No sit tää oli se, mikä aiheutti se palovaamma. Se on niinku, sä istuisit kattilassa. Tai koko episodin jälkeen silloin yöllä, kun, no hirveen moni ei ollut kyvykäs saunomaan muuta kuin minä, joka oli ollut siellä kodas, ja se, joka heitti sitä vettä, kun se seisoi siellä. Niin, että se pääsi menee. Niin totta kai hei, mä oon sieltä, että hei, otan debriefi, mennäänkö saunomaan ja keskustellaan tää asia vielä keskenämme.